Tää näistä vähän synkemmistä tunnelmista vähän aurinkoisempia. Siirrytään elokuulle Keski-Ranskaan, jossa Tuomas Virkkunen vetti kesälomaa. Vieläkään se ei toteutunut, että Mbappé olisi mennyt Madridiin, vaan Peeti, älä kääntele sitä kameraa. Tää mikään Pisan kirkko, spesiaali. Tää on itse asiassa Clermont-Ferrandin kaupungissa Keski-Ranskassa oleva koottilainen katedraali. Tästä kaupungista löytyy mielettömästi historiaa. Täällä muun muassa alun perin päätettiin ensimmäisestä ristiretkestä. Sen sijaan futiksen osalta tässä kaupungissa ei juurikaan kyllä historiaa ole. Kaikki tietää, että PSG:lle Ranskan liigan voittaminen ei riitä. Mutta se uskottavuus tähän projektiin, ne pelaajat, mitä hankitaan, se oli se isoin tekijä Kylian Mbappén jatkosopimuksen kohdalla. Ja se, mikä veti herneen nokkaan espanjalaisilla, niin se ranskalaisissa taas sitten nosti arvostusta Kylian Mbappélle. Mut omalla tavallaan mun mielestä aika kauniin romanttista, että se starttaa täältä niin sanotusti keskeltä ei mitään, Keski-Ranskasta, Clermont-Ferrandista. Katsotaan, mihin tämä projekti lopulta johtaa ja katsotaan, tuleeko sitä mestarien liigan voittoa, tuleeko jälleen mahalasku ja saako Florentino setä ikinä häntä, jota on niin kuulostaa. Oliko se siinä? Joo, se on aika hyvä. No, nyt kun miettii, ei se mikään paraska ole. Miksi? No, tiedätkö sanoin sun kaikkiin kysymyksiin vastauksen? En mä tiedä niihin vastauksia, en mun pidäkään niihin tietää vastauksia. Niin urheilumaailmassa heitellään niin kysymyksiä ilmaan ja spekuloidaan. Ja nyt mä annan katsojille vähän semmosia, niin tiedätkö sä? En mä herättele katsojia, vähän miettiin, että miten tässä käy. No jos se katsoo tätä, niin ehkä ne on hereillä. Tää näistä vähän synkemmistä tunnelmista vähän aurinkoisempia. Siirrytään elokuulle Keski-Ranskaan, jossa Tuomas Virkkunen vetti kesälomaa. Vieläkään se ei toteutunut, että Mbappé olisi mennyt Madridiin, vaan Peeti, älä kääntele sitä kameraa. Tää mikään Pisan kirkko, spesiaali. Tää on itse asiassa Clermont-Ferrandin kaupungissa Keski-Ranskassa oleva koottilainen katedraali. Tästä kaupungista löytyy mielettömästi historiaa. Täällä muun muassa alun perin päätettiin ensimmäisestä ristiretkestä. Sen sijaan futiksen osalta tässä kaupungissa ei juurikaan kyllä historiaa ole. Kaikki tietää, että PSG:lle Ranskan liigan voittaminen ei riitä. Mutta se uskottavuus tähän projektiin, ne pelaajat, mitä hankitaan, se oli se isoin tekijä Kylian Mbappén jatkosopimuksen kohdalla. Ja se, mikä veti herneen nokkaan espanjalaisilla, niin se ranskalaisissa taas sitten nosti arvostusta Kylian Mbappélle. Mutta omalla tavallaan mun mielestä aika kauniin romanttista, että se starttaa täältä niin sanotusti keskeltä ei mitään, Keski-Ranskasta, Clermont-Ferrandista. Katsotaan, mihin tämä projekti lopulta johtaa ja katsotaan, tuleeko sitä mestarien liigan voittoa, tuleeko jälleen mahalasku ja saako Florentino setä ikinä häntä, jota on niin kuulostaa. Oliko se siinä? Joo, se on aika hyvä. No, nyt kun miettii, ei se mikään paraska ole. Miksi? No, tiedätkö sanoin sun kaikkiin kysymyksiin vastauksen? En mä tiedä niihin vastauksia, en mun pidäkään niihin tietää vastauksia. Niin kun urheilumaailmassa heitellään niin kun kysymyksiä ilmaan ja spekuloidaan. Ja nyt mä annan katsojille vähän semmosia, niin kun tiedätkö sä? En mä herättele katsojia, vähän miettiin, että miten tässä käy. No jos se katsoo tätä, niin ehkä ne on hereillä. Tuomas Virkkunen, tule tänne maestro! Yeah. Tuomas, kiitos Petr. Terve, pitkästä aikaa hei, studiovaloihin. Ihana kun kutsut. Sä lähit Peetin ja Emilin kanssa Keski-Ranskan, laitat pojat hommiin saman tien. Joo, no mun mielestä mä oon kyllästynyt elättää pelkästään tämmöstä 9-vuotiaista, niin pitäähän se pikkuhiljaa niin kuin mun mielestä hommiin päin. Mä 7-vuotiaana kuitenkin leikkasin koko naapuruston nurkset sun muutamasta. No ihan varmaan leikkasit. Hei, nyt ajankohtaisia asioita. PSG, missä mennään PSG:n kanssa? Joo, aika paljon on tapahtunut itse asiassa noistakin ajoista, mutta lähdetään siitä, että niinku kaksi mielenkiintoista ja
todella upeeta NS-hankintaa PSG:ltä. Luis Campos, urheilutoimen johtaja, häntä ei ikinä käytännössä näy siellä kameroissa sun muuta, mutta hänellä on järkyttävän kova CV Ranskassa. Me ei tiedetä juurikaan Luis Camposista Ranskan ulkopuolella, mutta hän nosti Monacon 4 vuodessa divarista mestariksi. Siellä oli Gondogbia, Bernardo Silvaa, kumppaneita, sai silloin pidettyä Kylian Mbappé Monacossa. Lähti Monacosta ja sen jälkeen meni tekemään seuraavaa mestariteostansa Lille, johon liittyi myöskin Christophe Galtier. Tämän kaksikon yhteistyö Lillessä oli loisteliasta. Galtier nosti välittömästi Lillen sieltä pohjamudista kamppaileen europaikoista ja vei sen jopa tällä PSG:n aikakaudella vei sen mestariksi. Se on kova meri. Se on oikeasti tosi kova juttu. Kyllä, ja Galtier on tullut vähän samaa tapaa, miten Luis Camposkin, niin PSG:n tämä valinta sekä urheilutoimenjohtajaksi Leonardon paikalle. Leonardohan oli upea pelaajaura ja kaikki tiesi, tunsi Leonardon, mutta Luis Campos ei siinä mielessä tunne kukaan, mutta hänen työnsä jälki on kova. Galtierilla vähän sama, ei Ranskan ulkopuolella niin tunnettu, mutta sitten kuitenkin Saint-Étienneissä mahtavaa duunia ja sitten Lillen mestariksi, niin hyvin erilaiset hankinnat ja El Khelaifi, PSG-pomohan tuossa kesällä, sano Galtierin nimityksen yhteydessä, että nyt ollaan siirrytty siitä bling-bling aikakaudesta. Niinku raakaa työnteko. Ei se jotenkin siitä vaikuta. Ei, siis se periaatteessa siis se kuulostaa hyvältä, no. Mutta sitten kun sä tiedät PSG, niin eihän se ikinä mene niin. Mitä mieltä olit tänään? Tänään uutisoitiin laajasti, levinnyt moneen median kautta. Kylian Mbappé haluaa lähteä pois MM-kisojen jälkeen. Nyt ei voi olla kyse rahasta, hän tienaa niin paljon. Hän halusi vähän keskushyökkääjä sinne kesällä, me tiedetään, okei, Lewandowski esimerkiksi ei tullut, mutta voiko tässä kuitenkin olla jotain muuta? Niin siis kyllä mun nyt täytyy sanoa siis noista kesäisistä hetkistä tähän ei ole kuitenkaan kuin reilu 2 kuukautta. Mutta kyllä se kuva, minkä Kylian Mbappé tällä hetkellä antaa ihmisille, niin se on niinku suoraan sanottuna mulkvisti. Mm. Ja se on mennyt jopa siinä kategoriassa Neymarin ohi ja silloin mun mielestä on pienen niinku itse tutkiskelun vaikka jo lähtökohtaisesti. Mutta se kitinä, rutina on se sitten pelissä siitä, kun hän ei saa syöttöä ja lopettaa pelaamisen. Reenit lopetetaan kesken. Hänen ei tarvitse käytännössä koskaan syöttää Messille eikä Neymarille. Eikä tarvitse pyydellä sitä anteeksi, niin kuin väikankaan nähtiin Parc des Princesillä se yksi tilanne. Ja sitten mitä tapahtuu myöskin siellä kulisseissa on nämä valtavat purnaukset ja hän haluaa tällä hetkellä niin kuin pistää itsensä jotenkin siihen keskiöön ja nyt viimeisin oli muun muassa maajoukkueesta, mihin otikin kantaa tämä pelillinen, mutta siellä on myös se toinen puoli, mitä Kylian Mbappé nyt tekee, eli nämä kuvaoikeudet. Hänhän edeltävällä Ranskan maajoukkuekeikalla ilmoitti, että hän ei tuu sinne harjoituksiin, jos ei niin kuin Ranskan jalkapalloliiton kanssa saada diiliä aikaan hänen kuvaoikeuksista, jotka nyt menee niin kuin liitolle. Et koko ajan tulee niin kuin vaatimuksia, on se sitten mitä tahansa, niin hän vaatii tällä hetkellä vähän niin kuin poskettomia juttuja. Et en tiedä, eilen tuli Forbesin lista maailman noista niin kuin eniten ansaitsevista jalkapalloilijoista, nyt ekaa kertaa Kylian Mbappé meni Messi ja Ronaldo noihin. En mä tiedä, onko tässä nyt ihan vaan klassinen, että on noussut vähän hattuun, kun hilloa tulee ovista ja ikkunoista, mutta siis niin kuin tällä hetkellä ei näytä kovin hyvältä. 2 kuukaudessa mies tuntuu muuttuneen ihan järjettömän. Hän on tosi paljon nyt otsikossa ja MM-kisoissa on tulos, mutta silti PSG parhaimmillaan on ihan kiva katto. Joo. Ja sitten kuitenkin Peetu niin sitten vielä PSG:stä jo tämän vähän niin kuin ikävien uutisten jälkeen niin jotain hyvääkin. No. Eli Lionel Messi on saanut uuden lempinimen. Mä oon joku tavan aikana Rodrigo de Pauli ja Papu Gomez alkoi twiittailemaan, että häntä kutsutaan nykyään Weaseliksi englanniksi, eli lumikoksi. Mä luin sen. Joo, tulee kuulemma niin kuin jonkun normaalin suuremman ruumiin osa mukaan. No niin. Se voi olla oikeasti, se voi olla ihan mikä vaan. No niin, tulkaa.